Yhteistyössä Koobra. No niin, ihanaa, että ollaan koossa täällä puhumassa tärkeästä aiheesta, mielenterveydestä musiikkialalla. Kertokaa vähän itsestänne, että mitä te olette tehneet ja ketä te olette. Täällä on varmasti yleisössä, ketä haluaa vähän tietää enemmän. Niin. No moikka vaan kaikki, mä oon Milla Lehto ja mä oon ollut alalla yli 20 vuotta DJ:nä ja sittemmin joku 8 vuotta tuottajana. Ja tehnyt tapahtumia varmaan reilu 10 vuotta. Että on sellainen pitkän linjan alan ihminen. Kyllä. Mä voin vaikka esitellä itteni tässä välissä. Mä oon Anastasia, artisti nimeltäni Agnia. Ja ehkä joku 4-5 vuoden välillä keikkailu. Ja joo, DJ-uraa tehnyt ja jonkun verran tapahtumatuotantoa siinä ohella. Ja nyt alkanut musiikin tuottaminen myös tulee siihen mukaan. Mutta näin. Mitäs Roni? Radiojuttuja, DJ-hommia ja musatuotantoa tällä hetkellä noin 15 vuotta varmaan kaiken kaikkiaan takana ja Roni Rex aliaksella 10. Musiikkialan joka paikan säätäjä ja vähän tapahtumia ja bileitä ja klubeja kanssa siinä ympärillä. Omaa musiikkia vuodesta 2017. Ja viime vuonna oltiin myös täällä, hieno olla jälleen, tosin eri nimellä nyt tämä BPM Helsinki eka kertaa tällä konseptilla, mutta siistiä kun näitä järkätään ja kiva olla täällä juttelemassa. Joo, ihanaa, että ollaan kokoonnuttu tähän ja uudestaan ja varsinkin näinkin tärkeän aiheen keskelle kuin mielenterveys musiikkialalla. Ja, no ehkä käynnistetään tämä tällaisella kyssärillä, että millä tavalla teidän ura on vaikuttanut teidän mielenterveyteen? Niin kuin negatiivisesti tai positiivisesti, että onko tavallaan jotain asioita, että mitä sen matkan aikana on tapahtunut, jotka on jotenkin vaikuttanut siihen? Voisi lähteä siitä, että niinku, artistina oleminen on jo itsessään aikamoinen haaste mielenterveydelle ja olemiselle, kun tuntuu, että maailma vetää niin moneen eri suuntaan ja sitten se oma kehittyminen kanssa tekijänä niin vaatii sen, että tutustuu niin kuin itteensä kokonaisvaltaisesti ja kaikkiin niin kuin menneisiin juttuihin ja koittaa kasvattaa käsitystä vahvemmin siitä, että kukaan ja mitä on tekemässä on niin kuin artistiuden ytimessä. Ja kyllä mä näen niin kuin DJ-toiminnan kanssa niin kuin samanlaisena, että siinäkin niin on oleellista, että on jotain niin kuin mitä haluaa sanoa niin ja setellä. Ja sitten, että tämä hyvin, hyvin hypersaturoitunut ja kilpailtu kenttä, niin jos niiden paineiden kesken luoviminen, niin on se ollut aika haastavaa henkisesti ja fyysisesti, ennen kaikkea henkisesti. Ja sitten omalla kohdalla vielä niin taustalla on vanhoja traumoja, niin sitten se on, tuo semmoisen lisäjännityksen ja vaikeuden siihen. Et se on tosiaan niin tosi hyvä, että keskustellaan tänään tästä. Tärkeä aihe. Kyllä. Joo, toi on niin monimutkainen toi koko juttu sinänsä, että mun mielestä yleisesti varmaan positiivisesti tietenkin vaikuttanut mielenterveyteen, että saa olla artistina ja sitä musiikkia niin kun luoda ihmisille, että sehän on niin kun ihana asia, on tosi kiitollinen, että sitä saa tehdä. Ja mut toki just tää kaikki kilpailu ja paineet siitä menestymisestä ja onks ne biisit hyviä ja siinä on tosi paljon sen ympärillä semmoista niin kun epävarmuutta kumminkin ja ahdistusta, että siinä on molempia kyllä. Joo. Itse samaistun just varsinkin tuohon ahdistukseen, että tuntuu, että vaikka sieltä on niin paljon sitä positiivista, mitä tulee, että onhan se ihanaa nauttia niistä keikoista ja ihan niistä kokemuksista, mutta kyllä on tosi paljon omalla kohdalla ainakin ollut just ahdistusta ihan pelkästään siitä, että se voi olla positiivista jännitystä ennen keikkaa, mutta myöskin semmoista negatiivisempaa, koska ympäristö voi olla välillä tosi kuormittavaa. Ja kuitenkin sun täytyy aina suoriutua siitä, että sä meet soittaa sun keikan ja sä meet tekee sun duunin, niin se on kyllä aika semmoinen niin kuin haastava yhtälö, koska siellä ei ole ikään kuin aina semmoista omaa tilaa, missä voi vaikka rentoutua. Että sit sä oot semmoisen hälinän keskellä, missä on satoja ihmisiä ja sit siinä pitää niin kuin kerää itsensä, että nyt mennään. Niin siinä on haastetta, mut joo. Ja se, että tuntuu, että ainakin mä tuon semmoisesta lähtökohdasta, että tuntuu, että haluaa aina antaa itsestään mahdollisimman paljon, että tehdään asiat niin kuin hyvin ja että keikat, että ne sais luonnollisesti mennä aika hyvin. Se olisi niin kuin kiva. Niin sitten tulee semmoinen niin kuin sisäinen paine kanssa, että haluaa niin kuin perfektionismin kautta niin kuin aina olla se edustavin ja paras itsensä. Ja se on tosi raskasta. Mutta siitä on vaikea luopua myöskin. Niin, kyllä.
Ja siis just se, että et itselläkin on paljon semmoista taustaa, niin kuin tietysti toi kaikki epävarmuus ja tämmöinen, niin tuntuu, että itse on itsensä pahin vihollinen, kun ajattelee sitä, että kun menee tonne, niin just sen, että perfektionismin kautta, että meneekö tämä oikeasti silleen, kun haluaa. Ja totta kai ehkä sille elämässäkin on paljon kaikkia haasteellisia tilanteita ja luonnollisesti vaikeampia elämänvaiheita välillä, mutta sitten kuitenkin on niitä keikkoja samaan aikaan ja pitää suoriutua siitä sen kaiken keskellä, niin se on tosi haastavaa, mutta sitten samaan aikaan se saattaa myös joksikin niinku jeesata sitä välillä. Joskus myös vähän siihen suuntaan, että se on haastavampaa, kun pitää suoriutua, mutta myöskin antaa niin paljon hyvää siihen, että sitten se myös vähän kompensoi sitä. Riippuu paljon, riippuu tilanteesta, mutta selkeästi paljon vaikutuksia kyllä niin kuin varmasti jokaisella tavalla tai toisella. Ja no mietitään ehkä sitä, että just kun keikkaa tulee tehtyä, niin oletteko te koskaan joutunut peruuttajan keikkaa vaikka mielenterveydestä johtuvista syistä? Että onko sekin ollut sellainen tilanne, että puhtaasti niin kuin jotain mielenterveyden niin kuin haasteista, että on ollut just ahdistusta tai mitä tahansa, niin että joutunut perumaan keikan? No mä en ole koskaan joutunut sen takia peru keikkaa, että on ollut kyllä aika semmoisia ikäviä tilanteita, kun esimerkiksi muistan siitäkin jo vuosia, mutta että koira jouduttiin lopettaa samana päivänä, että on niin kuin tosi kurja fiilis ja miettii, että miten sitä pystyy menemään sinne, tiedätkö, kun itkettää ja kaikkea. Mutta kyllä on semmoista keikasta selvinnyt ja sitten tietysti voi olla oikeasti, että parisuhteessakin on haasteita tai riitoja, niin silloinkin voi olla mieli aika maassa, kun menee. Mutta usein se keikka auttaa näihin asioihin, koska sä pääset keskittyä johonkin muuhun juttuun ja siitä sitten on niinku oikeasti parempi fiilis, kun lähtee sieltä pois. Että yleensä se on pelkästään positiivinen asia, että kumminkin, että on mennyt sinne keikalle, mutta en ole koskaan sen takia ollut pois. Et mä en ole muuten ollut sairaanakaan, muista kuin yhden kerran oksennustaudissa, melkein 5 vuoden aikana. Että näin. Respect. Joo, siis sama juttu, että on niinku ollut raskaampaa kyllä mennä sinne keikalle ja heittäytyä ennen kaikkea sillä, että se jännitys on niinku vahvistunut niistä omista elämäntilanteista ja asioista, mitä on tapahtunut ympärillä, mutta sitten kun sinne on mennyt ja niin kuin päässyt sen kynnyksen yli, että vaikka se on korkeampi ollut, niin sitten siitä tulee kyllä useimmiten, niin se energia antaa kuitenkin takaisin enemmän loppujen lopuksi. Että se saattaa olla vaan raskaampaa niin kuin päästä sit siihen flow-tilaan, että se keikka alkaa niin kuin rullaamaan. Ja eikä se aina ole mennyt, että ihan rehellisesti on ollut kyllä myös sellaisia keikkoja, mitkä on niin kuin ollut vaan suorittamista. Niin kuin ihan sillä, että ei tämä tunnu hyvältä. Että niin. Et niitäkin on ollut, mutta Et sit jos sen niinku saa tehtyä, niin tavallaan sit tulee semmoinen fiilis, että jes, että tässäkin tilanteessa pystyin tämän tekemään. Niin semmoinen armollisuus itseään kohtaan niin on ollut jotenkin sillä noissa, mikä on kasvanut. Kyllä, joo. Itellä siis 2 keikkaa elämässäni on itse joutunut perumaan. Toinen oli oikeasti koronan takia, että oli niinku sairaana, mutta toinen on ollut ihan puhtaasti mielenterveydellisistä syistä, että oli ollut keikka, joka on ollut mun sen aikaisen poikaystävän kanssa back-to-back-setti, ja tuli ihan hirveä riita, että sitten tavallaan mun omat fiilikset ja ahdistus otti niin ison otteen siitä, että se oli vähän hankala ehkä toisen kanssa, kenen kanssa on siinä tilanne päällä, niin soittaa, niin silloin on perunut, mutta sen jälkeen on aina ollut kyllä, vaikka kuinka ikävä tilanne, niin suorittanut. Sitä on aina miettinyt, että onko se parempi, että joskus jättäytyy pois, vai onko se pahempi, että kumpi on parempi, mutta just kun toi energia, mitä saa yleisöltä, niin tosi usein se antaa semmoisen, että nämä tyypit ja tämä, mitä me koettiin tässä nytten keikan aikana, että se antaa niin paljon takaisin, että sitten kuitenkin se on sen arvosta, kun käy ja tekee sen. Vaikka se on vähän väkinäistä alkua ainakin, kun ikävät fiilikset, mutta kyllä se antaa paljon takaisin. Et ihmisillä on tapana vähän tukea toisiaan, vaikka niillä on hajukaan, vaikka mitä sä koet siinä hetkenä, niin kyllä se tosi kummasti antaa tosi paljon takaisin. Niin se on se yhteys, jos se pääsee rakentumaan siinä keikolla. Saa niin kuin musaan ainakin kiinni ja sitten ehkä parhaimmillaan kanssa vähän siihen jengiin siihen ympärille. Niin. Eikä se aina tarvitse olla semmoista hekumaa ja jotain niin kuin maagista elämää isompaa, niin kuin suorastaan uskonnollista valoa tulee sisällä klubin katosta. Se voi olla, että semmoiset pienetkin asiat siinä hetkessä voi olla, mutta aika paha kyllä, jos on mennyt just. Niin, oli vähän poikkeus. Joo, mutta siis ihan, en ehkä muuttaiskaan tätä sinä hetkenä, että voi olla, että se olisi voinut jopa olla negatiivinen keikkakokemus, jos olisin mennyt, mutta siitäkin oppii. Mutta muuten on ollut kyllä siis positiivisia kokemuksia paljon niistä ikävistä hetkistä, joka on muuttunut hyväksi hetkeksi sen yleisön kautta, niin se on ollut kyllä kivaa. Mites
Onko muuten, ehkä niinku, jos ei puhuta pelkästään DJ-keikoista, vaan ehkä siitä, niinku, että mielenterveyden haasteet, onko ne muuten rajoittanut teitä niinku, uran aikana, jos puhutaan vaikka musan tuottamisesta, tekemisestä, mistä tahansa, mikä liittyy siihen uraan vaikka keikkojen ulkopuolella, että onko sillä ollut vaikutusta, että se olisi jotenkin rajoittanut sitä uraa jollain aspektilla? Niin ehkä siinä on ollut sellainen, että ne paineet, mitkä tulee siitä, että tekee täyspäiväisesti näitä juttuja, niin se on aika iso niin katalysaattori semmoiselle ahdistuksen nousulle. Et se, että miten taloudellisesti pärjää ihan käytännössä. Koska kuitenkin se on hyvin vaikea tehdä sellaisia keikkoja, mistä nauttii oikeasti, mistä pystyy toteuttamaan itseänsä semmoisella tasolla, millä haluaisi. Ja saman aikaan, että se taloudellinen kuvio on siinä sellainen, että sillä pystyy niinku elämään, pystyy maksamaan laskut niinku Suomen kokoisella kentällä. Niin siinä on jumpattavaa ja sitten, että kun niitä tulee, niin sit se, että onko ympärillä sellaista porukkaa, kenen kanssa sä tunnet olla turvalliseksi. Ja voit niin kuin purkaa niitä juttuja, jotka ymmärtää myös sen pelin hengen, jotka ymmärtää musiikkialan ja elektronisen musiikin niin eri ympyröiden, skenejen, kuvioiden niin toimintatavat. Onko siellä siis, onko sulla niin kuin vaikka joku ystävä, joka harrastaa myös niitä, tai sitten manageri tai jopa levyyhtiön edustaja voi olla, mutta pääasia, että on niinku ihmisiä ympärillä, jotka näkee sen. Tietysti myös niinku vaikuttaa, että millainen perusturva sulla on muuten elämässä niinku luonnollisesti niinku kaikille aloille. Eihän se nyt vaan tästäkin. Mutta musta tuntuu, että me eletään sellaista aikaa niin ylipäätänsä, missä on niinku normaalimpaa se, että on jonkun tasoinen ahdistus tai burnout tai paineiden tunne, kun et ei olisi. Et mä en henkilökohtaisesti tunne varmaan yhtäkään artistia tai DJ:tä tai ehkä muutakaan niinku tyyppiä, kelle ei olisi jonkun tason haasteita oman jaksamisen kanssa, niin kuin ainakin ollut. Et se kertoo musta aika paljon, että mitkä on ne arvot. Et niinku lähtökohtaisesti niinku taiteen tekeminen tai DJ-toiminta, mikä ikinä onkaan tämmöiset niinku pehmeät asiat kovassa maailmassa, niin se hankaa sitä kovuutta vastaan. Ja sitten, että löytää ne keinot, joilla sä voit tukeutua sillä, että sä kestät sitä hankausta. Niin se on niin kuin tosi oleellista. Ja se on elämänpituinen missio. Ja siinä on ytimessä oma haavoittuvuus, että uskaltaa olla sen kanssa, mitä tuntuu ja jakaa sitä. Että ei tarvitse yksin kantaa. Ja sitten just, jos zoomataan vähän tähän alaan vielä, niin tuntuu siltä, että se on välillä vähän haastavaa, jos jossain niin kuin tosi niin kuin kuplivassa ja nostattavassa ympäristössä, kun vaikka joku yökerho tai festari tai klubi, niin olla jotenkin siellä tosi hauraana. Tai silleen, niin kuin, ehkä ei haurassa ole oikea sana, mutta enemmänkin silleen, niin kuin kokonaisena, aitona, kun tuntuu, että siellä on kuitenkin, että pitää suorittaa, kuten puhuttiin aiemmin. Kyllä. Niin sitten, että kasvaa semmoiseen suuntaan, luo semmoista polkua itselleen, että pystyy niinku olemaan jotenkin niinku tunteellisesti enemmän läsnä niissä tilanteissa kaiken kanssa, mitä on. Ja sitten näyttää myös se, koska muutenhan se jää sinne jumiin, se ei pääse liikkumaan, niin näyttää myös se ja olla sen kuumotuksen tai ahdistuksen tai minkä ikinä se tunne onkaan, niin sitten sen yleisön kanssa tai sen backstage-porukan kanssa tai minkä ikinä niin tilanteen kanssa, mikä siinä näissä ympyröissä usein vastaan tulee. Niin silloin tulee sellainen niin kuin aha-elämys, että hei, tämä on mahdollista. Ja sitten se voi kasvaa. Kyllä. Tässä tulee vähän liian pitkä monologi. Niin. Ei mitään. No, pystyn samaistumaan tuohon paineeseen niin kuin rahojen suhteen siihen, että on valinnut tällaisen taiteilijaelämän. Ja kun se on kumminkin aika häilyväinen, että välillä saattaa olla enemmän keikkaa, välillä tulee joku tauko, että ei ole, ja sulla on tapahtumia, välillä joku tapahtuma menee perseelle ja tuleekin miinusta, mikä pitäisi sitten maksaa jostain. Ja, et se on niinku semmoinen, että välillä miettii, että vittu, pitäisikö vaan mennä johonkin perusduuniin. Ei mulla aikaa, mun pitää tehdä musaa ja en mä kerkeisi treenaa. Ja tiedätkö, niin et kumminkin se, että en mä voi tehdä sitäkään, mutta kumminkin on hetkittäin ollut semmoinen, että pitäisikö vaan luovuttaa, että se ei tule mitään, niin kun, että on niin vaikeat välillä.
Joo, siis itsellä ehkä se, että kun ei tee kokopäiväisesti musajuttuja, vaan nimenomaan on se päiväduuni, niin mulla on sitten taas se, että kun tekee sen 9-to-5 päiväduunin maanantaista perjantaihin, ja sehän on päivällä, ja sitten yöllä on niitä keikkoja viikonloppuun, se rytmi menee ylös alasin, ja ylipäätään, että se koko ajan vaihtelee, niin kyllähän se niinku, on se aika raskasta, ja varsinkin jos on niinku just sitä suorittamista koko ajan, niin sekin raastaa mielenterveyttä tietyllä tapaa, niin sitten ehkä itsellä on se, että voinko mä vaan lopettaa mun päivätyön ja katsoa, mitä tapahtuu, mutta niin kuin tavallaan toisin päin tuo, että hitto. Mä oon ollut myös tossa kyllä monta vuotta, tossa samassa tilanteessa, että se on tosi raskasta sillä lailla, mutta sillä ei ole sitä rahallista painetta, että se on niin kuin eri tavalla. Se pitää niin. Semmoisessa, niin että okei, niin, ja sitten jaksaminen niin kuin just enemmänkin just. Siinä. Mutta tässä sitten taas se ahdistus, että tuleeko toimeen. Jep. Et kumpikin aiheuttaa, niinku, et kummastakaan ei pääse pakoon sitä, että jotain stressiä sit aiheutuu kuitenkin. Niin ja sitten tuntuu, että niinku enemmän tulee eitä aina. Et ei, no ei onnistu, tämä keikka ei mennyt läpi, tämä biisi ei menesty, niin mitä ikinä. Enemmän ei aina. Et sitten niinku ne odotukset, jos ne on niinku aina haluaisi, että meni hyvin, niin sitten kun ne on kuitenkin silleen, että aina toivoo, että jotenkin etenee, niin sitten jos sen koittaa kääntää silleen mielessä, että se lähtökohta on, että niinku mikään ei onnistu. Mutta silti jotenkin luoda semmoisen vahvuuden ja uskon, että pystyy niinku luottaa siihen niinku itteensä ja siihen oman tekemiseen ja siihen, mitä on antamassa, niin yrittää tehdä siinä day-hommassaan, niin et silti pystyy niinku luottaa siihen, vaikka se lähtökohta on todennäköisesti se, että se ei tule onnistua. Ainakaan ekaa kerran, ainakaan tokaa, tai ehkä sadannella kerralla tai mitä ikinä. Niin sitten niinku lyöt päätä seinään, niin siltä tuntuu välillä, että ei niinku vaan lähe. Että niin. Niinku, miten hölmöä tämä on, sitten niin kuin sä sanoit, tekee mieli luovuttaa. Mutta et sä luovuta kuitenkaan, koska sä oot jojo. Elastinen, niin, muovia. Ja kyllä se tietyllä tapaa uskoo koko ajan itteensä, vaikka siellä se takapiru itsestään koko ajan, että no ei tästä nyt tule mitään, niin kyllä se sitten kuitenkin, niin kuin, kyllä siellä on se enkelikin, joka sitten koko ajan, että kyllä tästä tulee ja sitten sitä vaan jatkaa. Mutta kyllä mä uskon, että sitten siinä on, niin kuin, kyllä sitten uskoo itteensä, mutta on aina se itteensä pahin vihollinen samaan aikaan. Ja sitten on tämä taistelu, joka varmaan siis loppuelämän on, että niin kuin, nämä samat kelat ihan koko ajan uudestaan ja uudestaan. Mutta kai se on semmoinen juttu, mitä oppii vaan matkan varrella ihan till the end of times. Ja niin. No mites sitten, mitä teillä on semmoisia juttuja, millä tavalla te pidätte huolta teidän mielenterveydestä uran ohella, ja mitkä ehkä semmoisia tärkeimpiä stressin hallintakeinoja jatkuvan esiintymisen aikana, että onko jotain semmoisia? No mulla on ehdottomasti urheilu, ja metsässä koiran kanssa kävely on semmoinen, mikä mua niin kuin auttaa tosi paljon, että mun on pakko mennä sinne metsään samoilemaan ja hetkeksi niin kuin ihan tietoisesti vaan, että päästään irti niistä ajatuksista ja jotenkin niin kuin rentoutuu. Että se on niin paljon sitä kelaa koko ajan ja kaikkea teet tätä miljoona postitlappua, muista toi ja toi, että, niin kuin, että se on kyllä tosi vaikea, jos se ei olisi tollaisia keinoja, niin en mä tiedä, mitä sitten tulisi. Että tosi tärkeä kyllä toi urheilu ja luonto. Joo. Ja mulla on kans koko elämä ollut urheilu, etenkin uinti. Siinä pääsee niin kuin ihan nollat sillä. Kun siinä pitää keskittyä niin liikkeisiin koko ajan niin paljon, niin sit samalla ei se alkaa niin kuin flowaa sillä, että se vaan tulee. Niin sit siinä jotenkin mennään semmoiseen nollatilaan, että se on ihan sama, miten paljon ahdistusta tai mitä stressiä on, niin se niin kuin siinä tilanteessa ainakin häviää. Niin se on tosi hyvä. Ja sitten tietysti niin kuin tähän testaillaan myöhemmin, niin perinteisemmät meritointikeinot ja joogat ja sitten siis niin kuin seura, että ihmiset, kenen kanssa on niin kuin hyvä olla, niin ihan basics. Me ollaan kuitenkin niin kuin yllättävän yksinäisiä kaikki tässä maailman tilassa ja ajassa. Se, että hakeutuu semmoisiin porukoihin, missä pystyy niin kuin, olemaan vapaasti ja olla itsensä ja olla turvassa, niin tosi tärkeää. Ja sitten tietysti ei vähimpänä niin musiikki. Tässäkin niin, jännästi voi nähdä sen niin kuin omassa paletissa, että silloin kun haluaa niin kuin saada siitä, jotenkin tavallaan syvempää irti siitä musiikista, niin mä harvoin kuuntelen niin kuin tanssimusiikkia, vaan se menee jokin muualle sitten, jotain japanilaista kurkkulaulua. Niin sieltä saattaa saada myös niin kuin hyviä juttuja. Mutta ehkä nämä nyt olisi tässä nämä oleellisimmat. Joo, tosi hyviä juttuja. Ja siis itsellä ehkä se, että kun tällaisena ADHD-ihmisenä, niin muutenkin, että elämä pysyy hallinnassa, niin sellaiset rutiinit, niin etenkin sitten kun on vaikka joku kuukausi, missä on oikeasti tosi paljon keikkoja, ja sitten kun on se päiväduuni, niin se, että rutiinisoi ne, ja myöskin ehkä vasta viimeisen vuoden aikana niin kuin oikeasti oppinut sitä, että
omaa aikaa ja rentoutumista. Joka päivä voisi tehdä noita kaikki juttuja, mitä kuuluu kaikkeen some, mitä ikinä, siis miljoona juttu, mutta just se oma aika, että oikeasti puhelin lentotilaa ja mitä ikinä teetkään, että olisi sitten katsoa leffaa, tekee ruokaa tai on vaan jonkun friendin kanssa, mutta et, niinku, oikeasti oma aika. Se on tosi hankala, koska sä voisit tehdä 24/7 noita asioita, mutta se ei ole niin itsestäänselvyys, että et pystyykin ottaa. Ei ainakin, mulla on tosi vaikea laittaa paussi päälle. Mulla on sama, joo. Mä, siis, kauheat ajatella, mutta niin se on. Ihan sairaan vaikea. Et niinku, nykyään se tulee, kun on isä, niin on tullut pakolla, että et se niinku menee tiettyä aikaa. Et ennen se oli sillään, niin kuin 24/7 oli mielessä duunikuviot, mutta tavallaan se on ollut hyvä. Mut et se on niinku, tää elämän vaiheet, elämäntilan muutos näin iso, niin on pakottanut. Mut tekee niinku rutiineita, ajatella se homma läpi niinku paljon syvemmin, milloin mitäkin. Ja sitten on vaan vähemmän aikaa, ja sitten senkaan pitää olla paljon tehokkaampi. Ja sit se kääntyy väliin sillä, että koska pitää olla tehokkaampi, niin se oma aika pitää kans olla tehokkaampaa. Ja sit se menee aivan plörinäksi. Joo, samaistun tuohon. Mulla on silleen, että jos joku vapaa päivä oikeasti, niin okei, no sit mä teen tän, ja sit sekin tuntuu vähän suorittamiselta, vaikka se pitäisi olla se oma vapaa rentoutumishetki. Tää just. Niin nää on vähän haastavia. Joo. Mut kyllä. Mut ihanaa, että on siis ylipäätään asioita, mitä voi tehdä ton ohella. Että kyllähän se niinku pitää mielen virkeänä. Ja pitääkin olla tällaisia juttuja, mitä voi tehdä. Muuten tulisi varmasti hulluksi. Joo, ja siis ehkä tähän voisi lisätä vielä sen, että se on tosi oleellista niinku elää kans ihan oikeat elämää. Kyllä. Et ehkä sieltä niinku tulee se inspis sit oikeasti. Et se näkee sen kuplan läpi, joka on se, että mun pitäisi jotenkin. Se on virtuaalitodellisuus. Ei sun pidä mitään. Se on ihan höpöhöpöä. Niin. Mitkä on ne arvot? Perus niin vähän kattelee aina väliin sinne, että mikä on niin meininki, minkä takia mä teen tätä, mihin mä oon menossa, miksi. Kyllä. Stop päälle. Niin. Niin. Ei mun olekaan pakko. Niin, ehkä just toi paine, mikä luo itselle ja tavallaan se niin ulkomaailma kertomatta sulle suoraan, että sun pitää suoriutua, mutta koska meillä on some, meillä on kaikki, mistä me nähdään, mitä koko maapallossa tapahtuu tällä hetkellä ja kuinka moni muu artisti on tehnyt 2 kuukaudessa sen, mitä sä oot tehnyt 2 vuodessa, niin sit sul tulee semmoinen paine, vaikka kukaan ei sano sieltä, mutta se omassa päässä luo semmoisen, nyt mun pitää kyllä, jos toi pystyt osaisi, niin nyt mun on pakko, vaikka ei oikeasti ole mikään kiire mihinkään, että se on kumma, kun itse on itsensä pahin vihollinen, niin sitten luopuu myös siitä vapaa-ajasta helposti, että saa suoriuduttua. Jep, sitä ei voi voittaa. Se on impossible. Tälläkin sekunnilla joku junnu istuu FL-studion kanssa. Mä ajattelin 20 minuutissa paljon paremman biisin, kun mä oon hienon kohdan kuukon. Se on fakta varmaan, mutta just sen takia, niin let it be. Kyllä, let it be. Kyllä. Ja no nyt just kun mainitsin ton sosiaalisen median tässä, niin mitä mieltä olette siitä, että millainen vaikutus sosiaalisen medialle ja verkossa tapahtuvalla niin kuin tarkkailulla on artistin mielenterveyteen ja urakehitykseen? Et kaikki tämmöinen some ja se, että sua niin kuin voidaan tarkkailla siellä aika niin kuin konkreettisesti, niin mitä ajatuksia siitä? No, kyllä se varmaan tuo tietynlaista painetta siihen omaan tekemiseen ja sitten kauheasti tuolla sitä, että sun pitäisi niin kuin someen, jos haluat sun uraa edistää, niin someen postaa koko ajan monta kertaa viikossa tai blää blää blää, niin en mä tiedä. Mun tulee ainakin semmoinen ahdistus siitä, että onko mun kontentti, mitä mä haluan postaa sinne. Mä tykkään keikkajutuista tällä ja niistä postaa, mutta jotain ihan muuta, niin en ole ehkä niin hyvä siinä sitten. Mutta vähän semmoista painetta on koko ajan, että pitäisi niinku tehdä sinne jotain. Niin se mua ainakin suoraan sanottuna ahdistaa, että ennen kuin ei ollut somehommaa silloin, kun olen aloittanut soittaa levyjä 2000-luvun alussa, niin silloin toi paine puuttu siitä, niin mä tykkäsin kyllä siitä tosi paljon. Että tossa on niin kuin hyvät ja huonot puolet, mutta mulle ainakin some aiheuttaa semmoista tietynlaista niin kuin ahdistusta, että suorittaa siellä sitä juttua koko ajan. Joo. Pakko kysyä sulta välissä, että silloin kun sä aloittelit 2000-luvun alussa, niin oliko silloin jotain, miten sä markkinoit ja toiko se niin kuin jotain paineet sit siihen? No, mä en kyllä muista sellaista painetta siitä ihan suoraan sanottuna. Et silloin oli vaan ajatus vaan, että hei, mä teen miksauksen, mitä mä voin promota ja mennä tutustumaan ihmisiin. Et se oli niinku tosi selkeä se, että ihmisille pitää vaan antaa se miksaus ja tiedätkö, jutella niiden kanssa. Mutta ei ollut koko ajan tuommoista ihme hässäkkää, niinku, että joka päivä ja postaa tätä mainosta. Eihän tuollaista ollut ollenkaan. Et ihan jees mun mielestä. Siis mä haluaisin palata siihen aikaan. Ihan oikeasti, siis rehellisesti. Toki some on kans niinku himmeen hyvä työkalu, jos sitä käsittelee ja hallitsee niinku omassa henkisessä jaksamisessa oikein.
Että jos se ottaa niinku liikaa liidiä, niin sitten se tulee helposti. Ja kyllähän se on raskasta, siis ylläpitää vie aikaa ja energiaa, se on selkeä. Mutta sen lisäksi, jos identiteetti, jos sä identifioidut liikaa sen kuvankaan, mitä sä koetat maalata siellä, niin sit se voi olla tosi vaikea, jos tulee niinku paska. Niin kuin väistämättä kaikille elämänsä aikana tulee. Et se on ainakin mulle ollut sellainen, että nykyään se on helpompi, kun on työstänyt paljon sitä, että kuinka vahvasti on kiinni siinä kuvassa just, mikä on se. Että Roni Rex voi olla ja tehdä, mitä tekee, ja ihmiset voi olla siitä, mitä mieltä on. Mutta sitten Roni niin kun on tässä niin kun myös olemassa erillisenä henkilönä. Eli on tämä niin kun tämmöinen niin kun kuori. Ja sit, et se on myös niin kun aitoa, että sitten tavallaan kyllä se myös sattuu, jos sitä sattuu, mutta vähemmän. Kun siinä tulee vähän semmoista niin kun happea siihen väliin. Ja sitten siitä ehkä vähän kans hävistä painetta niin siinä mielessä, että kuinka paljon tarvitsee niinku vääntää ja forsaa ja laittaa sinne. Mutta no toi on niinku sit ihan oma ajansa, missä voisi tunnin varmaan jauhaa, mutta siis se on myös niinku rajat. Sitten voi ehkä tiivistää niin, että miten paljon, milloin ja minkä takia niin sitä vääntää. Koska siis sielläkin on voittamaton final boss. Ei ole maali. Kyllä. Ja siis just se, että vitsi kun pääsis kokea sitä aikaa, milloin ei ole ollut tämmöistä painetta, koska itse koko oman urani aikana on aina ollut se, ehkä alku ei niin paljon, mutta sitten kun se käynnistyy enempi, niin tosi sellainen, kun tietysti, että okei, no mun pitää hirveästi tehdä täällä niin kuin somen puolella. Että tavallaan, että kun se on samanaikaisesti se mahdollisuus, joka tuo sut tiettyjen ihmisten niin kuin näkyviin, että sit se antaa sitä keikkaa ja näin, ja et hankala kuvitella ilman sitä, että miten mitään olisi tapahtunut omalla kohdalla. Ja sit ehkä se, että nykyään on hirveät paineet just siitä, että kuinka usein postaa jotain ja mitä postaa. Ja sitten jos joku postaus, minkä tekee, ei meekään niin kuin halus, ja se olikin tärkeä, ja mitä mä teen, ja onks tää nyt ok, onks jotain, mitä laitto, jotenkin väärin, ja ei vitsi, mulla oli kirjoitusvirhe, kun mä laitoin ton, voi hitsi, että onks tää nyt kauhea juttu, ja mitä algoritmi haluu, ja sekin muuttuu, ja niin kuin semmonen, että vitsi, kun ton voisi ulkoistaa, toivottavasti joku kaunis päivä jollekin, koska se on oikeasti ympärivuorokautinen homma, ja sitten siinäkin pitää olla aktiivinen. Että tavallaan sekin on kasvanut mun mielestä, että ennen on ollut sitä, että sulla on vaikka Instagramin puolella tietyt seuraajat, jotka se on seuraa, kun sä jaat jotain, niin melkein ne kaikki näkee sen, mitä sä jaat, niin nykyään se on aina, että on tietyt säännöt, että jotta ne, ketkä seuraa sua, näkis, mitä sä julkaiset, niin sit sekin, että vaan pieni osa niistä näkee, ja sit sä oot sinne, voi hitse, että mun pitää tehdä tää 3 kertaa, että noi kaikki ehkä näkee tän. Ja jos olisi vain yksi paikka, sanotaan, että olisi vaan se Facebook, jep, tai vaan se Instagram, niin ihan fine. Mutta on miljoona paikkaa, mihin sun pitäisi samaan aikaan tunkea jotain kontenttia, niin en mä tiedä, siis se on musta ihan hirveä. Ja kaikki eri säännöt vielä. Niin just, kaikki toimii vähän erilaan vielä sillä, että se on niin ihan lapoton kaiva, ihan oma työnsä, niin yksittäin. Että artistin olemin V24, niin siinä on varmaan 10 duunia. Juu, todellakin. Eli enemmänkin. Joo, kyllä. Se on ihan sairasta, niin kuin eläinten hommaa. Siis niin kuin ihan, kukaan ihan täysjärkinen ihminen ei tällaista tee, mutta ei tarvikaan, ei pidä olla täysjärkinen, vaan siis pitää niin olla niin kuin kyllä, tässä. Vähän mielenvikainen. Pitää. Kyllä. Mutta joo, tosiaan onhan siinä niin kuin paljon kans, että nykyään portinvartijat on hävinnyt ja niin päin pois. Et on siinä kans sellaisia, että sä voit itse lähteä niin kuin tekemään, mutta sitten just, että asettaa niitä rajoja. Ja sitten kun se on niin koukuttavaa, että se on vaikea just, laitetaan joku postauksen, toivon, että menee hyvin, laittaa sen sinne, sitten alkaa niinku seuraa, että miten se lähtee, että tuleeko sinne niitä kommentteja, tykkäyksiä, ottaako algoritmi kiinni siitä, kuinka paljon. Niin jos tuon pystyisi niinku jättää pois, voisi vaan niinku maalata siellä. Voisi vaan niinku tykittää miettimät liikaa, mutta sitten kun me kaikki tiedetään, että se pitää kuitenkin miettiä, koska ne algoritmit toimii tietyn lailla tietyn aikaa, ja sitten näin vain pois. Miljoona eri niinku juttu. Mutta anyway, yksi pro-tippi, mikä mä oon keksinyt, niin on se, että sitä koukuttavuutta ja sitten kun meihemiä voi vähentää huomattavasti, jos laittaa luuriin niin semmoisen shortcutin, riippuen onko se Android vai iPhone vai mikä, mutta iPhone ainakin, niin saa semmoisen accessibility-jutun, että kun painaa sitä sivunäppäintä 3 kertaa, niin tulee toi mustavalko. Ja tutkimukset osoittaa, että noin 30% jopa vähenee käyttö, kun se tulee tylsempää, ei ole karkkiväriä, niin aivot ei saa yhtä paljon dopamiinia, niin laittaa aina kun vaan muistaa, se on pakko laittaa päällä silloin, kun postaat näkee värit, mutta aina kun ei, niin päällä se mustavalko, niin sitten se vähän niin kuin
Toi se scrollaaminen vähenee. Pitää testaa tota. Kun tämähän on vielä se toinen ongelma, mihin itse tai itselle tosi iso ongelma. Eli se, että pelkästään se, että sun täytyy sun oman uraan liittyviä asioita postata ja sen takia olla siellä somessa, niin vielä sitten se, että kun siihen on tosi koukussa, että sä selaat sitä ylipäätään ja sitten tuntuu, että hitsi miten paljon aikaa siihen menee, että se tuntuu ihan käsittämättömältä, että niinku, mihin kaikkea sen ajan voisi käyttää. Mäkin etin tosi paljon somen puolelta musaa, uusia artisteja ja kaikkea tämmöistä, niin sitten musta tuntuu, että mä jään paitsi, jos mä en nyt käy tätä kaikkea läpi. Että hirveä semmoinen koukku ja tulee ihan semmoinen, että miksi tämä tuntuu niin pakkomielteiseltä, että miksi mä oon taas selaamassa jotain täällä, kun nyt mä voisin laittaa tämän pois. Niin mun pitää kokeilla tota, että pistää shortcutin, että mustavalkoiseksi, niin katsotaan, auttaisiko se. Joo. No tota, miten sitten, just kun on kaikenlaisia haasteita mielenterveyden kanssa ja sitten uralla ne saattaa vaikuttaa joskus tosi negatiivisestikin, kun pitää just suoriutua ja näin. Ja miten te sanoisitte, että miten voisi tunnistaa semmoiset varhaiset merkit, vaikka mielenterveysongelmista, että milloin pitäisi hakea apua, milloin pitäisi kysyä apua siitä, että nyt on tosi hankalaa ja nyt on tosi rankkaa. Onko jotain, mistä tiedätte, että nyt sä oot vaikka ylikuormittunut tai että nyt tarvii vähän jutella jollekin edes, että se paine on vähän liikaa just nyt? Vai tuleeko se vaan silleen kerralla, pum? Mä sanoisin, että se tulee, että ehkä siinä vaiheessa, jos sus tuntuu, että sä et enää pysty niin kohdata sitä, mitä sus on. Et jos se on niinku liian kivuliasta, et vaikka se voi manifestoitua, se voi näyttäytyä sillä tavoin, että jos jonkin kroppaan sattuu, niin paljon tästä koko ajan kipeänä, jos se on vaikea niinku, hahmottaa sun omia tunteita, niin se voi fyysiseksi mennä tosi nopeastikin. Mutta se on flunssas koko ajan tai jonkin kropan osaan sattuu niinku ihmeellisellä tavalla. Tai sitten just, että on niinku tosi vaikea, että joku, joka on tuonut hirveästi iloa vaikka keikkailu, niin alkaa tuntua puurolta. Niin siinä on niinku yksi hyvä paikka, missä voi ainakin miettiä, että olisiko niinku, avun hakeminen. Ja mitä aikaisemmin sitä tekee, niin sen helpommin se lähtee sitten käsittelykäyntiin. Et suosittelen kyllä kaikille, ketkä tätä alaa edes harkitsee, niin ainakin tutkii sitä niinku omaa palettia henkisesti. Koska se on niin painava se prässi, että sitä jaksaa niin kun, ja sitten pystyy rakentamaan kans paljon paremmin sen urapolun ihan alusta lähtien, kun se on tasapainossa. Niin siitä ei ainakaan ole haittaa. Toki niin julkiselta puolelta ainakin niin on tosi vaikea saada tukea, ei mahdotonta, mutta pitää just valmistautua jonoihin ja muihin. Mutta onneksi on noit mielenterveyspalveluita ja puhelimia muuallakin, on järjestöjä, ketkä auttaa. Ja se on tosi tärkeä duuni, että sinne voi aina sit soittaa ja yleensä pääsee läpi. Jos on akuuttia siis. Mutta sitten, että rakentaa semmoista verkostoa ympärillä, että pystyy niinku käsittelemään, vaikka ei olisi ammattilainen, niin ihan just kavereiden kanssa, tai jopa niinku tämmöisestä tilanteesta ainakin musta tuntuu siltä, että jos joku muut kysyisi, että voiko se niinku, vaikka jossain niinku yksityisviestissä, että miten tämmöisen kanssa painii, niin kyllä mä niinku antaisin resursseja kanssa sieltä, että vaan niinku aktiivisesti avaa silmät, että mistä sitä tukea voisi löytää. Kyllä. Niin mietin vaan sitä, että sit jos rupes, niin se keikkailu tuntuu niin ahdistavalle, että on ihan oikeasti vaikea lähteä sinne, eikä myöskään sen keikan aikana oikein pysty niin kuin sitä fiilistä niin kuin kasvattaa, niin sitten varmaan itsellä tulisi semmoinen, että nyt on aika pahasti asiat pielessä. Joo. Niin kuin ehkä just samaistun tuohon, että kun se ei enää tunnu kivalta, mikä ennen antoi tosi paljon, että itsellä on ollut just semmoisia hetkiä, milloin on oikeasti ollut tosi paljon kaikkea ja tapana itsellä etenkin silloin, kun ehkä voi huonosti tai tapahtuu jotain negatiivista, niin siitä ottaa hirveästi kaikkea projektia silleen, että on vaan kiireinen. Mutta sitten kun siitä ei nauti enää, se ei ole kivaa, se on vaan semmoista suorittamista, että mä nyt vaan teen kaikkea, ettei mun tarvis, että mun keskittyminen menee pois noista pahoista asioista. Niin se on vähän sellainen, että tietää, että nyt pitää stoppi pistää ja puhu jollekin jostain, niin aktiivisesti on käyttänyt näitä. Voisit ottaa taukoa ihan oikeasti, etäisyyttä sitten koko hommasta, niin sekin voisi tehdä hyvää, ja sitten yhtäkkiä se keikkailu alkaakin olla aika kivaa, kun on vaikka ottanutkin niin kuukauteen. Niin. Kyllä, semmoinen stoppi, semmoinen, että nyt niinku pysähdytään miettimään, että mitä tässä niinku oikeasti tapahtuu, että on se tosi arvokasta, ja just se, että hyödyntää, niin kuin sanoit, niin mielenterveyspalveluita, mitä meillä on, että julkisella puolella itsekin on tosi paljon hyödyntänyt, ja siis suosittelen kovasti, että vaikka se on jonoa ja näin, niin siis oikeasti se on sen arvosta kyllä, että vaikka siinä kestää, niin apua siellä kuitenkin on. Ja Suomessa meillä on onneksi niin kuin tämmöinen mahdollisuus, että
eventually sen saa sen avun sieltä, ainakin toivottavasti kaikki, niin se auttaa. Siitä on hyötyä paljon. Joo, yksi mikä lisäys vielä siihen, että mistä sen huomaa, että jos alkaa niinku just turruttaa sitä. Niinku, se voi olla työntekoa, se voi olla päihteet, se voi olla mitä vaan oikeastaan. Mutta heti jos joku niinku lähtee, kyllä sen tunnistaa, kun alkaa niinku tapahtua liian, menee syvälle jossain, niin silloin ehkä on aika pistää vähän jarruun. Mutta sekin voi olla paljon vaikeampaa niinku saada oikeasti se jarru sisään, kun niinku olettaa, että et siinkin niinku armollisuus itselleen, että et nyt tämäkin tuntuu vaikealta. Sitten mitä vahvemmin on sidoksissa siihen, että jos ei ole muita tuloja tai silleen, että tarvii niinku jotain hustlaa kuitenkin, niin sitten se on vielä vaikeampaa. Mutta aina on mahdollista kuitenkin kääntää se laiva, että niin kauan kuin siihen uskoo, niin on valoa. Joo, ja sitten just ehkä sekin, että kun miettii sitä, että investoi siihen mielenterveyteen, niin sitten se on niin tärkeä, että pitkällä tähtäimellä, että nyt voi kaikki mehut itsestään imee sillä, että ei voi hyvin, mutta että niinku puskee ja pakottaa itsensä tekee sen kaiken häslingin keskellä, vaikka tietää, että se ei olisi niin hyväksi just siinä hetkenä, niin sitten pidemmällä aikatähtäimellä siitä voisi olla moneksikin vuodeksi haittaa. Että sitten tavallaan et se on hyvä niinku huomata, jos tulee jotain semmoisia merkkejä, että oikeasti tekee asialla jotain. Että sitten voi tulevaisuudessakin nauttia, niin kuin sanoit just, että tuntuu paljon kivemmalta vaikka ne keikat jonkun tauon jälkeen, jos ei enää tunnukaan hetkellisesti kivalta. Ja no mitä mieltä te olette siitä, että miten me voitaisiin lisätä tietoisuutta mielenterveysasioista DJ-yhteisöissä tai siis ihan musiikkialalla yleisesti? Onko teillä jotain semmoisia ajatuksia siitä, että mitä voisi olla semmoisia keinoja, miten sitä tietoisuutta tavallaan, tämäkin mitä me keskustellaan tässä, että miten tämmöisiä asioita, niin kun eihän näistä puhuta sille oikeasti julkisesti, puhutaan positiivisesti somessa vaikka, mutta näistä ei hirveästi keskustella kuitenkaan. Niin on se hienoa, että se on paljon normaalimpaa kuitenkin nykyään, et koska niin monet tuntee tämän kovan maailman puristuksessa niin kuin oireita eri tavoin, niin se, että pystyy kuitenkin puhumaan. Mekin ollaan taas puhumassa tästä. Ei olisi 20 vuotta sitten varmaan ollut tämmöistä paneelia. En usko. Kyllä. Se on yksi askel, että ottaa sitä esille ja sitten kysellä niinku läheisiltä ja tärkeältä ja ihmisiltä niinku välittää. Että se on vanha kunnon niinku empatia. Että se niinku saa pyörimään tavallaan sen sellaisen tunteen niille ihmisille, ketä sun ympäri, kenen kanssa saa tekemisissä, niin että heille on mahdollista niin kuin tulla purkaan sitä, että ei jäädä niin kuin yksin sinne poteroihin, mikä etenkin Suomessa musta tuntuu, että on niin kuin vähän silleen edelleen, ehkä tämä meidän tai nuoremmat sukupolvet, niin se on muuttumassa tosi paljon, se näkyy niin kuin eri aloilla, eri yhteiskunnan osissa, mutta että musiikkialku, se on niin semmoinen maksimaalinen niin kuin puristin, niin siellä jotenkin tuntuu, että se on vielä tärkeämpää niin kun ottaa niitä asioita esille ja keskustella. Niin kuin just tässä tänään. Mutta että ihan omassa tekemisessäänkin niistä voi näyttämällä esimerkit on aina parhaat. Että ei sillä, että haluaa niin kun saada siitä jotain empatiapisteitä, että jakaa jotain niin kun surutarinaa. Mutta enemmänkin niin, että mitä siitä on, mitään tavallaan niin kun semmosia omia käännekohtia, mistä on saanut apua ja sitten jakaa niitä, kun se on kuitenkin mahdollista. Ja sitten joku ihmiset kuuntelee tai ei, mutta niin kauan kun sä avaat, niin on mahdollisuus, että sinne kanssa joku niinku tarttuu sit siitä. Ja sitten se pallo lähtee pyöriin parhaimmassa tapauksessa, lumipallo ottaa sitä eteenpäin. Niin, jengi resonoi sen asiakas mahdollisesti ja sitten se ehkä saattaa vähän niitäkin jeesata. Joo, mä oon itse vähän huono niin tuossa somessa mitään henkilökohtaisia juttuja avata sillä. Mä voin kyllä kuvitella, että sit voisi olla jollekin hyötyä, joka niin miettii näitä asioita ja sit saa semmoista vähän niin vertausajatusta siitä, että tää on ihan normaalia ja sit niin kaikilla on nämä tavallaan tietynlaiset mielenterveysongelmat varmaan, vaikka ne nyt olisi mitään diagnosoituja juttuja, mutta kumminkin ne haasteet sen oman järjen kanssa, niin siinä mielessä voisi olla ihan hyvä idea, jos semmoistakin kontaktia olisi. Joo, kyllä. Ja just varmaan toi, että uskaltaisi puhua siitä myöskin itse, koska onhan se nyt jokaisella vähän semmoinen haastavampi juttu jakaa semmoisia asioita julkisesti. Ja sitten just miettii sitä painetta samalla siinä, että voinko mä jakaa tällaista, mitä tämä herättää. Mutta just se, että ehkä siitä, ja mitä itselle ehkä herää ajatuksena on se, että ehkä normalisoi sitä myöskin, että just kun
jos bäkkärillä vaikka on ja siellä on kaikki kollegoita, niin ihan näkee niin kuin säännöllisesti vaikka keten kanssa keikkailee yhdessä esimerkiksi, niin kysyy ehkä sitä, että mitä kuuluu, mutta miten sä oikeasti voit ja ehkä sitä, että pystyisi avoimemmin keskustella siitä, että vitsi, että jos oikeasti on joku juttu, niin että se olisi jotenkin normaalimpaa sanoa, että en voi kauhean hyvin tällä hetkellä. Niin sitten tavallaan jotenkin, että kun ollaan yhdessä siinä mukana, että jotenkin, että jos joku päivä se olisi normaalimpaa, että se ei tuntuisi hassulta sanoa, että en hirveän hyvin sen sijaan, että sanoo, no ihan hyvin tai ihan ok, koska sehän on se perus, aina kaikki voi hyvin ja okasti, niin silleen, että normalisoi sitä, että on avoin, vaikka sekin on haastavaa, kun ei siinä jaksa käydä niitä asioita välttämättä läpi, mutta jotenkin silleen, että voltaisiin toistemme tukena ikään kuin. No se on pelottavaa. Kyllä. Niin olla tolleen. Ja silloin voi sattua kans. Mitä jos sitä ei kiinnostakaan? Tai sillä. Niin. Mutta ehkä just se, että rikkoo sitä stigmaa, että oikeasti ollaan kiinnostuneita toistemme hyvinvoinnista. Kaikki ei ole valitettavasti. Mutta siis tavallaan se, että pystyy keskustelemaan niistä, niin ehkä nekin tyypit, joita ei kiinnosta, niin ehkä niilläkin on vaan jotain omia juttuja, mitä ne pelkää kohdata. Ja... Siis 100%. Niin. Kyllä. Kyllä. Että ei se tavallaan ole sun vika sitten myöskään. Mutta niin. Silti sun se joku hauras puoli saattaa olla se, että ei tämä huono idea. Niin. Mutta se voi myös inspiroida niitä, että hei vitsi, toi uskalsi olla hauras mun edessä. Nimenomaan, siis sillä haavoittuvainen, that's the word. Mutta että siis sama koska ei somea, mäkin monesti miettinyt, mä itse sanoin, että niinku puhukaa, mutta sitten mulla on monta kertaa halunnut jakaa jotain, mutta siis on tyssännyt siihen, että ei, että tää on liian henkilökohtaista, että älä laita tätä. Eli sit se on vähän sitä, mutta kasvu pikkuhiljaa. Kyllä musta tuntuu, että mä pystyn nykyään puhumaan näistä asioista. Tämän takia mun mielestä oli niinku äärimmäisen, kun kysyttiin tähän mukaan, mä olisin, että jes todellakin. Et välttämättä 5 vuotta sitten mä olisin ollut, ei missään nimessä. ei millään. Ihana, että uskalsit tulla, hyvä. Kuumottavaa. Ja sehän tuossa somessa avautumisessa on kaikista kauheinta, että siellä on aina joku pertsa jostain seinäjoelta. Joo, jep. Seinäjoelta. Oputa. Joo. Niin jolla on joku innoittava kommentti, tiedätkö, että kun se huomaa, niin kun seuraa jotain muita keskusteluja, missä joku jostain arkaluista asiasta, niin sitten joku, että mitä toikin nyt itkee tuolla. Ja... No kun just siis niin kuin, miksi pitää olla noin ilkeä vielä ihmiselle, jolla on huono mieli? Mutta niin se on just se, että ne on niitä tyyppejä, ketkä voi tosi huonosti, ja se niiden tapa purkaa sitä on toi, että jos joku on ilkeä, niin niitä sattuu, ja sitten ne purkaa sen toksiselta tavalla, mikä on surullista. Sanotaan, että jos tommosia tyyppejä ei ole siellä somessa ollenkaan, niin mä luulen, että ihmiset paljon vapautuneemmin siellä niin kuin olisi omia itseään, ja tiedät, sä uskaltaisi tehdä asioita. Musta toi on semmoinen ihan hirveä juttu, niin kuin mitä mä en halua niin kuin hirveästi ottaa vastaan. Sen takia mä en tavallaan tee semmoista kontenttia, mikä kauheasti altistaisi millekään niin kuin kritiikille tai tuollaisille tyypeille, kun en mä halua noita niiden inhottavia mielipiteitä niin kuin asiasta. Kyllä. Toi on täysin ymmärrettävää. Toi on niin kuin just se, että kuinka valmis on laittamaan itseänsä likoon tämän suhteen. Ja siinä pitää, kun on oleellista käydä se ajatus läpi ja laittaa rajat sitten sillä. Sitten se on niin kuin selkeä itselle. Ja sitten se voi muuttua. Kannattaa, että totta kai niin kuin vuosien varrella on erilaisia hetkiä niin kuin jaksamisen tai omien arvojen kannalta. Mutta mä niin kuin luen ton täysin. Ja kyllä mulkin niin kuin osittain toi vaikuttaa just, että ei ihan kaikkea, eikä tarvikaan laittaa. Ei se ole se juttu. Se on ehkä enemmän sillä, että miten niin kuin oikeassa elämässä on läsnä kokonaisena ihmisenä. Se on se, mikä ratkaisee. Some on kuitenkin siis tavallaan oikea elämä on tämäkin, niin kuin me eletään kuplissa virtuaalitodellisuuksissa tässäkin tavallaan, mitkä on tullut, no menee ehkä liian filosofiseksi, mutta anyway, somessa se on vielä niin kuin magnifioitu, se on vahvistettu se niin kuin kuplaantuminen, että se ei ole totta. Se on vaan niin kuin, se on jotain, mitä se on sitten. Oma leikkimaailmaansa, niin sit se ei ehkä myöskään ole välttämättä niin vakavaa, että jos se joku sanoo, mutta kyllä se voi silti tosi paljon sattua, riippuu omista resursseista. Kyllä, ja just toi, että itse henkilökohtaisesti niin kuin rajoittaa tietyllä tapaa se, kun miettii niitä negatiivisia kommentteja. Ja se, kun mä mietin, että jos mä julkaisen jotain, niin mä aina mietin sitä, että tämä puoli, nämä negatiiviset kommentit, mitä sieltä voisi tulla, mitä on, niin kuin sit kuvittelee omassa mielikuvituksessa, mitä sieltä voi tulla, ja sit on silleen, että en mä laita tätä. Koska sä oot kuvitellut skenaario, mitä vielä ei ole tapahtunut, vaikka todellisuudessa sille ei oikeasti ole edes väliä, mutta ei halua joutua siihen tilanteeseen, että joku taas jotain. Mutta ehkä toivottavasti uskaltaisin itse ainakin enemmän puskea sen mielikuvituksen läpi, joka tulee, ja varmasti sit sieltä tulee näitä negatiivisia, mutta jotenkin yhdestä korvasta sisään ja toisesta ulos, niin jotenkin ehkä semmoinen. No, miten sitten, jos kysyn tämmöisen vielä, että miten, jos joku artisti nyt aloittaisi, tai semmoinen aloittava artisti, joka haluaa aloittaa nyt DJ-uran ja musiikkialalle, ja
tälleen niin kuin mielenterveysnäkökulmasta, mitä vinkkejä te haluaisitte antaa tällaiselle henkilölle, että hänen mielenterveys voisi mahdollisimman hyvin ja että hän voisi ikään kuin ennaltaehkäistä jotain haasteita, mitä voisi todennäköisesti tulla matkan varrella? Niin, no aika paljon tässä on tullut jo tänään omasta mielestä ainakin näitä juttuja. Jos mitähän me voitaisiin ottaa pikku kertaus, niin kaikki, että lähtee miettimään sitä, että miten oikeasti voi kuuntella itseään. Se pysähtyy, luo sitä struktuuria, eli niin kuin rajoja ja rutiineja, löytää keinoja, millä purkaa, onko se sitten urheilu vai jonkun friendin kanssa tai vaikka koiran kanssa tai mikä ikinä onkaan, niin hengailu. Sitten tietysti avun hakeminen, se oikeasti tuntuu pahalta, niin mä olisin aikaisin. Ja mitäs muut meillä oli? Paljon kaikkea. Joo. Somen rajoittaminen, siellä rajat, mustavalkoskriini päälle. Joo. Ja aika pitkälle sitä, että niinku usko sitteensä eikä liikaa niinku sitä, mitä muut tekee, ja tiedät, saa sitä hyväksyntää ulkopuolelta, vaan niinku jotenkin kehittää sen oman itsensä ja identiteetin niinku omassa rauhassa myös. Ja koska aina jos sä kysyt joltain tai katsot jotain mielipiteitä tai jotain, niin se on ihan loputon sua, että tavallaan sun pitää itse tietää se, mitä sä oot. Joo, ja siis just se, että ehkä et ei ole mikään kiire, että ei mene hirveäksi suorittamiseksi, että kun haluaa kaikkea, niin ottaa rauhassa vaan ja antaa sen niin kuin ajan näyttää, että tekee niin hyvin kuin pystyy, mutta et ei tee liikaa omien jaksamisvarojen ikään kuin, et sen rajoissa. Niin, ei mene niin kuin oman niin kuin kipupintansa yli, mikä on kestävää pitkäaikaista, koska se vaatimushan ei ole sun oma todennäköisesti, se on tullut jostain muualta. Pitää näyttää, pitää menestyä, pitää sitä, ei pidä yhtään mitään. No kun just jarru päällä, ota iisisti, hengit. Kyllä. Kun silloin kaikki paras tulee, silloin kun pääsee leikki pääsee syntymään. Niin, kyllä. Se perus, luovuus alkaa herää. Just. Siinä tulee liikaa niitä pettymyksiä, jos on hirveitä odotuksia niin kuin heti kaikkien asioiden suhteen, että kaikki pitäisi tapahtua tosi nopeasti ja heti julkaistaan jossain Drumcode, ajattelee heti eka biisi ja näin, niin kyllä ne sitten alkaa masentaa ne pudotukset sieltä, ikävä kyllä. Kyllä. Saattaa mennä 10 vuotta tai 20, ei ikinä, mutta siis come on. Kyllä. Ei ole hätää. Justa, ei ole hätää. Ei ole hätää. Kyllä. Hei, mahtavaa. Hei, onko yleisöllä jotain kysymyksiä tässä vaiheessa? Hei San, eli Teemu Yläksältä, tervehdystä. Kysyisin tämmöisen, koska Milla järjestää tapahtumia artistina, Ronikin järkännyt tapahtumia järjestää ja artistina, niin miten työ varsinkin näette tämän keissin, että jos tulee vaikka rankkasade, niin on force majeure, jolla artisti saa palkkansa ja tapahtuma peruuntuu, mutta jos artisti itkee tosi kovaa, niin siihen ei päde force majeure, vaikka vettä tulee siltikin. Eli pitäisikö esimerkiksi artisteilla olla mielenterveydellisistä syistä force majeure -oikeus kanssa, esimerkiksi vähän niin kuin tämmöinen sairaslomakäytäntö tyyppinen. Ja näettekö te, että tämmöinen tulevaisuus on millään tavalla mahdollista, että Ronikin sanoi, että vaikka on paha olo, niin menee Ronirex kuoreen ja lähtee keikalle ja sieltä tulee se fiilis. Mutta niin kuin, että jos on rekkakuski, rekkarex, niin se meni sitten terveyskeskukseen hakemaan sairaslomaa. Niin näettekö te, että artisteja tulee tulevaisuudessa, jos olet tämmöistä mahdollisuuksia? Tai toivotteko te, että tulisi tämmöisiä? Ehdottomasti. Siis tosi hyvä kysymys, koska toi herättää monelta eri kantilta niin kuin arvokeskustelua ja ennen kaikkea niin kuin lakiteknistä keskustelua myös. Mutta mun mielestä, ja se todennäköisesti tuleekin kehittymään siihen suuntaan, jos mietitään, kuinka paljon tietoisempia me ollaan mielen toiminnasta ja sen myötä mielenterveyden häiriöistä ja ymmärrys siitä, miten nämä vaikuttaa myös suoraan siihen tekemiseen ja siihen taloudelliseen malliin, niin mä uskon kyllä, että tämä tulee olemaan todellisuutta. Ja mä todellakin toivon niin, että saadaan semmoista vahvempaa struktuuria, joka tukee myös sitä, että kuinka hyvä on työskennellä niin musiikkikentällä sanotaan 10-20 vuoden päästä. Siinä on matkaa vielä, mutta tosi hyvä nosto ja toivotaan, että se menee siihen. Joo, ihan samaa mieltä, että on sellaisia tilanteita, että sä et välttämättä kerta kaikkiaan pysty suoritumaan sitä keikasta, että sanotaan, että joku hirveän dramaattinen asia tapahtunut vaikka perheestä tai jotain, niin kyllä mun mielestä semmoisen varalle olisi kyllä niin kuin aika inhimillistä, että olisi tämmöinen käytäntö. Niin sopimuksiin mukaan semmoinen joku klaussi kanssa, joka mahdollistaa tuommoisen, niin siitä jonkun korvausprosentin, ainakin isoimmissa kokonaisuuksissa, keikoissa ja tuotannoissa, niin
se voisi olla tosi oleellista. Joo, täysin samaa mieltä. Tosi tärkeä, tai hyvä kysymys ja tärkeä, että tämmöinen voisi tulevaisuudessa olla. Koska niin kuin sanoit, että just rekkamiehellä voi olla tällainen, että ja ottaa sairasloman ja that's it, mutta että tämäkin on työ kuitenkin, niin tosi tärkeä. Joo. Ja niin, että muutenkin sillä, että strukturoisi tämän, mikä ei tavallaan ole työ, niin kuitenkin on työ. Että se näkyisi myös, pointtina siis se, että se näkyisi myös, jos nyt Suomessa ollaan, niin Suomen valtion ja eri tukipurojen ja keinojen niin kuin yhteissummassa vahvemmin niin kuin tunnistettavana alana. Siis tämä koskee yli musiikkiala myös pienyrittäjyyttä niin kuin laajemminkin. Että olisi sosiaaliturvaa. Se olisi ihan jees. Kyllä, kyllä. Niin kuin vahvemmin. Kyllä. Joo, hyvä kysymys. Onko jotain muita kysymyksiä? Jos ei ole muita kysymyksiä, niin meillä tässä siinä tapauksessa päättyy tämä paneelikeskustelu. Kiitos tosi paljon teille, että tulitte keskustelemaan tästä tärkeästä aiheesta. Oli hyvää keskustelua ja tosi tärkeitä juttuja. Ja toivottavasti kaikki sai tästä myöskin irti jonkun verran, että pystyy panostamaan siihen omaan mielenterveyteen. Ja yritämme myös itse parhaamme mukaan panostaa siihen. Ei kuluteta itseämme, niin kuin sanoit, niin otetaan iisisti. Yritetään. Kiitos paljon. Kiitos. Kiitos.